tää on niinku tätä niinku mikä tää nyt on. Kun Vanguard on niin hetken aikaa kiusaa. Flankka. Marking new safe zone. Grenades flying. That's a kill. Yksi ykkönen. He's still there. Joo, tää ei oo hirveen hyvä. Joku. Onhan tää ihan hyvä. Se tulee. Toivottavasti se nyt kuuli, että se yskäs takana. Noni. Easy Mac Lemon Squeezy. Noni, he haluu pelaa meidän kanssa.